Tämän videon nimi on, mietitäänpäs, meikkivideo, ja mä voisin sen sanoa, että tämän videon nimi voisi olla vaikka siisti meikki. Okei, aloitetaan. Mä käytän tällaista. Mutta ennen sitä, ennen kuin otan tämän käyttöön, niin mä tarvitsen vähän apua. Otas tämä make up. Tässä on tällainen peili, niin mä tarvitsen siinä vähän apua. No niin, katsotaan ja ihmetellään. Ihan hyvin menee ja mä sit sanon, kun tää video on valmis. Sitten tällaista sinistä. Mä menen vähän ajan päästä aamupalalle. Mutta aamupala ei ole vielä alkanut. Sitten tällaista sinistä. Sitten tällaista mustaa, black, Factor X Master Max. Sitten musta Max Factor. Mä heräsin
vähän aika sitten ja nukui ihan hyvin. Sitten black eli musta. Sitten Christina Aguilera hajovettä. Sitten taas Max Factor Volume Deerfruit Mascara. Sitten huulipuna on mun lempparia. Sitten sitten tällaista sinistä. Joo. Sitten naisten Chainsmod hajovettä. Sitten viimeisenä tämä. Eli tätä. Tämä musta tällainen
En tiedä, että onko tää kulunut, mutta mä aion ostaa kyllä joku päivä uuden. Mä tarvitsen tätä vielä vähän apuna. Eli... Ei vielä... Tosta. Okei. Joo. Valmis.